Moi. Venäjä jatkaa rikollista ja raakalaismaista hyökkäystään Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Nyt Venäjän johtaja Putin on julmistellut Suomelle, koska Suomi on liittynyt NATOon ja tehnyt myös USA:n kanssa muita läheistä liittolaisuutta merkitseviä sopimuksia. Venäjä valehtelee omalle kansalleen ja yrittää valehdella muille, että Suomen NATO-jäsenyys olisi uhka Venäjän turvallisuudelle. No ei ole. Suomi ja Suomen NATO-jäsenyys eivät ole uhka Venäjän turvallisuudelle. NATOn laajentuminen ei ole uhka Venäjän turvallisuudelle. NATO ei ole uhka Venäjän turvallisuudelle. NATO on puolustusliitto, joka toisin kuin Venäjä ei ole hyökkäämässä minkään naapurin kimppuun. Venäjän johto tietää sen, minkä sanoin, että NATO ei ole uhka Venäjän turvallisuudelle. Tavallinen kadumies kyllä uskoo tämän propagandan. Miksei uskoisi? Sitä on toisteltu koko 50-luvun jälkeinen aika, ensin Neuvostoliiton aikana ja sitten Venäjän aikana. Ja miksei venäläinen kadunmies uskoisi, kun Suomessakin vuosikymmeniä, vaikka meillä on vapaa media ja vaikka meillä oli oikeitakin tietoa, niin Suomessakin vuosikymmeniä ostettiin se Neuvostoliiton ja Venäjän propagandistinen ajatus, että NATO olisi uhka Neuvostoliiton kautta Venäjän turvallisuudelle. Mutta miksi Putin valehtelee omilleen ja yrittää valehdella koko maailmalle, että NATO olisi muka uhka Venäjälle? No, ensinnäkin, kun luodaan sitä mielikuvaa, että Venäjä on uhattuna, NATO piirittää Venäjää, milloin tahansa Venäjän viholliset ovat käymässä Venäjän kimppuun, niin tällä ensinnäkin legitimoidaan, yritetään siis oikeuttaa Venäjän hyökkäys Ukrainan kimppuun muka puolustautumisena tältä turvallisuusuhalta. Toiseksi, kun luodaan sitä mielikuvaa, että Venäjä on vihollisten ympäröimä, jotka ovat milloin tahansa Venäjän kimppuun käymässä, niin sillä oikeutetaan se entistä kovempi diktatuuri Venäjällä. Siis se, että ei ole vapaita vaaleja, siis se, että ei ole vapaata mediaa, siis se, että kansalaiset joutuvat puheistaan, mielipiteistään yhä herkemmin vankilaan, oikeutetaan se, että kaikkinainen virallisesta mielipiteestä poikkeava mielipiteen ilmaisu on vaarallista ja se voi johtaa vankilaan ihan niin kuin Neuvostoliitonkin aikana. Myös tällä uhkakuvalla, että Venäjä on tämmöinen vihollisten, vihamielisten vihollisten piirittämä, sillä oikeutetaan tietysti myös Putinin oma valta, hänen ja hänen kerhonsa valta, koska kun tilanne on niin kauhea, että milloin tahansa voi sota syttyä, kun viholliset hyökkäävät, niin sillä tietysti perustellaan myös sitä, että tarvitaan Putin, joka on se, joka on vakauttanut tilanteen ja joka on edustamassa tämmöistä vahvaa sotilaallista voimaa, jota tarvitaan näiden vihollisten torjumiseksi. Tietysti tällä uhkakuvalla, tällä valheellisella uhkakuvalla, myös saadaan Venäjän kansa helpommin kestämään ja kärsimään ne kaikki taloudelliset ja sosiaaliset ikävät seuraukset, jotka tästä Venäjän systeemistä ja Venäjän sotataloudesta sille kansalle siis seuraavat. Täällä eduskunnassa saatiin tällä viikolla valmiiksi ensi vuoden budjetti. Opposition kritiikki oli kovaa, koska jouduimme tekemään merkittäviä säästöjä valtion menoihin, myös sosiaaliturvamenoihin. Yhtäältä on kyse siitä, että meidän on vain pakko hidastaa velkaantumisen vauhtia ja vahvistaa julkista taloutta. Mutta toisaalta näissä sosiaaliturvan säästöissä oli kyse myös siitä, että työnteosta, pienipalkkaisestakin työnteosta, on tehtävä kannattavampaa ja kannustavampaa kuin sosiaaliturva. Ja silloin ei riitä, että on kevennetty ja mekin kevennämme ensi vuonna,
pienipalkkaisen työn veroa, vaan myös tätä sosiaaliturvan lähtölavaa on vähennettävä, sitä on laskettava. Mitenköhän demarit parantaisivat työnteon kannustimia pienipalkkaisessa työssä, jos esimerkiksi työttömyysturvaan ei saisi tehdä sitä porrastusta, jonka me olemme tekemässä? Yksi tämän budjettikäsittelyn mielenkiintoisimpia juttuja oli se, että sosiaalidemokraatit tekivät perinteen mukaisesti oman vaihtoehtobudjettinsa. Ja eduskunnassa on riippumaton tietopalvelu, joka laskee oppositiopuolueiden vaihtoehtobudjettien erilaisia lukuja. Ja aivan tavanomaisesti tämä tietopalvelu laski myös sen, mitä työllisyyskehitykselle tapahtuisi, jos sosiaalidemokraattien vaihtoehtobudjetin mukaisesti etuuksia parannettaisiin ja verotusta kiristettäisiin ja hallituksen säästöistä luovuttaisiin. Tämä työllisyysvaikutus demareiden vaihtoehtobudjetissa oli demareiden omalta kannalta niin kielteinen, niin pelästyttävä, että he päättivät olla julkistamatta tietopalvelun laskemia työllisyysvaikutuksia heidän vaihtoehtobudjetilleen. Sen me toki tiedämme, että demareiden vaihtoehto olisi lisännyt työttömyyttä hallituksen esitykseen verrattuna. Mutta ajatelkaa, ne piilotteli, ne salasi ne omat vaikutuslaskelmansa, tai siis tietopalvelun vaikutuslaskelmat. Aika pöyristyttävää touhua. Piparkakkuja. Mutta tässä ei ole gluteenia, tässä ei ole laktoosia. Ei. Tällä viikolla Suomen Pankki ja valtiovarainministeriö esittivät myös uusimmat talousennusteensa. Valitettavasti Euroopan ja Suomenkin talous kehittyy huonosti. Tämä tarkoittaa sitä, että jotta me saamme velkaantumisvauhtia hiljennettyä, meidän on tehtävä uusia sopeutustoimia, etsittävä uusia säästöjä ja mielestäni täysin perustellusti meidän on myös korotettava eräitä veroja. Näin me vastuullisesti tulemme toimimaan, jotta se keskeinen tavoite, hyvinvointiyhteiskunnan pelastaminen, ylivelkaantumisen vauhdin hillitseminen onnistuisi ja joudutaan uusien ikävien päätösten eteen. Näin. Onkohan sun silmät auki? Moikka! Oikein hyvää joulua kaikille!